Moi! Olis taas uutta autoa alla. Mulla on nyt koajossa vuoden 2023 Suomen sähköautojen rekisteröintitilastojen kakkonen, eli Škoda Enyaq. Ja siitä mikäpäs muutenkaan kuin tehokkain versio, eli RS. Viime aikoina paljon kohuttu siitä, kun sähköautojen valmistajat laskee hintojaan. Ja niin myös Škodan osalta kävi. Hinnat tuli varsin mukavasti useita tuhansia euroja alaspäin. Ja nyt tämmönen malliston tehokkain versio, eli 340-heppanen Enyaq RS, niin tämän hinta on vaan pyöreästi 55 000 euroa. Eli varsin kohtuullinen hinta tämmöisestä todella maukkaasta tiennieliästä. Jos vertaa tätä Enyaqin RS-hintaa vaikka ihan malliston alkaen malliin, eli 60-sen, niin hintaero on vaan reilu 7 tonnia. Aika maltillinen ero. Yleensähän on polttispuolella etenkin on ollut vähän niin se kaava, että malliston alkaen versio versus kallein malli, niin siinä on kaksinkertainen hintaero. No, se johtuu useimmiten aina sitten siitä, että malliston edullisin polttisversio on sillä pikkukoneella ja sitten se tyyriin kaikkein kallein malli on isolla moottorilla, jossa on suuremmat päästöt, ja kun on suuremmat päästöt, niin on sitten sitä veroakin enemmän, niin se aika pitkälti sitten on. Suomessa näin sitä hintapolitiikkaa ohjaillut. Niin kuin moni tietää, Enyaqhan perustuu samaan rakenteeseen kuin Volkkarin ID4 ja sitten Audin Q4. Ja näistä kolmesta, niin mä oon tainnut nämä kaikki versiot, myös ID5, kaikki on hyvin tuttuja autoja, niin, ja hyvin totta kai sitten samankaltaisia niin kuin niin kuin ajofiilikseltäänkin luonnollisestikin. Niin kuin tuppaa nykyään muutenkin olevan, niin autojen erothan kapenee yhä lähemmäksi toinen toisiaan, kun puhutaan saman hintaluokan segmenttien autoista. Että enemmänkin se fiilis ja materiaalivalinnat tämmöiset sitten vaikuttaa siihen, ehkä siihen enemmän siihen ostopäätökseen sitten. Niin tämän kohdalta täytyy sanoa, että näistä kolmesta niin mun ehdoton valinta on tämä Škoda Enyaq. No, niin on näkee monen muunkin suomalaisen osalta, koska tämä on niin korkealla tuossa rekisteröintitilastoissa. Ja jo heti kun tähän Enyaqin kabiiniin hyppää, niin huokuu semmonen, mä vihaan sanaa premium, kun sitä yleensä käytetään. Mutta tässä on siis laadukkuuden tuntu heijastaa tässä kabiinissa, kivat materiaalivalinnat, vähän tämmöistä tikattua keinonahkaa tai mitä toi nyt sitten on, niin näyttää oikein hyvältä. Ja istumet näyttää hyvältä ja plus, että ne myös tuntuu hyvältä. Että kaiken kokoiset kuljettajat saa kyllä sitten erittäin hyvän ajoasunnon. Myös meidän perheen reilu 160-senttinen kuljettaja saa täydellisen ajoasunnon ja myös mulle tulee oikein hyvä ajoasento. Että on sitten kyseessä pitkä mies tai lyhyempi nainen, niin tässä on oikein kiva kuskin paikalla istuskella. Tuossa on nyt tuo iso näyttö ja käyttöjärjestelmä, joka on tuttu esimerkiksi ID7, toimii erittäin hyvin. Sitä pystyy muokkaamaan ja se on todella selkeä, nopealiikkeinen ja sitten näitä tämän konsernin autojen infojärjestelmän bugeista, kun on paljon puhuttu, niin niitä ei ID7 kohdalla en huomannut, enkä myöskään tämän kohdalla. Mutta joo, tässä kabiini on siis kivan tuntunen ja niin kun Škodat aina omaa hurjan hyvät tilaratkaisut ja väljät tilat, niin on myös tämä Enyaqkin. Aivan hulpeat takamatkustajan tilat ja sitten toi tavaratila on ihan tautisen iso, että se kyllä riittää ihan varmasti vaativammallakin tavaran kuskaajalle. Nimittäin siellä löytyy 585-litrainen kontti. Ihan jäätävän iso. Sinne kyllä mahtuu tavaraa. Tämä on Enyaq-malliston toiseksi tehokkaimpaan versioon nähden. Tässä on, kun puhutaan näitä perinteisiä hevosvoimia, niin 54 hevosvoimaa enemmän. Ja sen kyllä huomaa myös kiihdytyksissäkin. Eli RS:llä tuttu 0-100, jos se nyt jotain kiinnostaa, kestää 5,5 sekkaa. Eli sekunnin verran on sitten tuo perusmalli hitaampi tuossa tutussa 0-100 rykäisyssä. Oikein hyvä
hyvä suorituskyky kyllä on. Tehdas lupaa tälle toimintasädettä 539 kilometriä. Mitään toimintasäde testiä en ole nyt tässä tehnyt, mutta akku kun on ollut täyteen ladattuna, niin tämmöisessä nollakelissä ajotietokone on näyttämä lukema on pyörinyt siellä 400 kilometrin kahta puolta. Ja mä oon nyt, mun koeajo tässä vetelee niin sanotusti viimeisiä ja on tässä pikkuhiljaa autoa viemässä takaisin tonne maahan ja hellää huomaan. Niin mun koko matkan koeajon mitta on 556 kilometriä ja kulutus on 23,4 kilowattituntia 100 kilometrillä. Joo, täytyy sanoa, että kyllä mä oon tykännyt tästä Enyaq RS tosi paljon. Tämä on musta järkevästi hinnoiteltu. Tässä saa rahalle todellakin paljon vastinetta. Tämä on tilava auto. Tänne mahtuu perheen kaikki tavarat. Tässä on toimintasäde aivan riittävä. Suorituskyky on todella hyvä. Jousitus on mukava. Että minusta on ihan ehdottomasti yksi parhaimpia valintoja tähän hintaluokkaan. Ja jos vertailee esimerkiksi tuohon yhteen rakkaaseen kilpailijan Model Y:hyn, onhan tämä ajettavuudelta tämän auton ominaisuuksilta ihan valovuoden edellä sitä. Okei, tietokoneominaisuuksilta on ehkä napsun verran jäljessä, mutta sitten kun puhuu käytettävyydestä ja ajomukavuudesta, niin ei näitä kahta voi vertailla. Tässä saa kaiken kokoiset kuljettajat saa erittäin hyvän ajoasennon, materiaalivalinnat on erittäin miellyttävät. Ja sitten se, mikä tässä autossa ei mikään ärsytä arjessa. Kaikki toimii kun ajatus, kaikki hallintalaitteet, kaikki mitä sä tarvitset tämmöisessä loskaisessa Suomen arkiajossa, niin löytyy helposti. Ja ei ole kikkailtu millään. Mä tykkään tämmöistä simppelistä, yksinkertaista jutusta. Ei ole kikkailtu, koska poikkeuksetta aina ne markkinointiviestinnässä kivalta näyttää, että kikkailut ja millä saadaan pöhinää aikaiseksi, ne alkaa suoraan sanotuttamaan ajan mittaan. Ne hetken aikaa kivoja, mutta sitten arjessa vähän, kun hetken aikaa niiden kanssa pyörii, niin huomaa, että ne on todella raivostavia asioita. Että mun mielestä sitä pyörää ei todellakaan kannata keksiä uudestaan. No, se on nyt vaan mun näkemys, mutta kuitenkin niin kauan kun tällä paikalla oleva tyyppi on vastuussa siitä, mitä täällä tapahtuu, mihin tämä auto viedään, ja eikä sitten tästä tietokone, niin silloin pitäisi tehdä se kuljettajan työilmapiiri ja työolosuhteet mahdollisimman hyväksi, eikä niitä alkaa sitten terrorisoimaan kaiken maailman kikkailulla, turhalla tingeltangella. Totta kai se on kiva, että niitä on, kun kerran niitä nykyään pystyy laittamaan, mutta että se ei olisi sen auton pääidea. Mutta kyllä tämä voisi olla ehdottomasti jatkoon menevä auto. Jos ei sähköautoa halua ostaa, niin se on taas kokonaan toinen asia. Mutta mikäli sähköauto nimenomaan on etsimässä, niin kyllä tämä on tässä hintaluokassa aivan yksi lyömättömimmistä vaihtoehdoista kyllä. Ja kyllä mä nimenomaan ottaisin tämän RS-version mieluummin kuin sitten Louis & Clementin tai mitä muita vaihtoehtoja siinä on tarjolla. Että muista tämä tuo tämmöistä pientä dynaamisuutta ja jämäkkyyttä tähän ajofiilikseen. Ehkä mä näkisin tämän RS:n nyt tässä tapauksessa enemmän semmoisena varusteversiona, enkä niinkään sitten tämmöisenä niin kuin sporttisena vaihtoehtona. Octavia RS oli aikoinaan semmoinen vähän sporttisempi ja saattoi joidenkin makuun olla vähän turhan kovahkoi tai jäykähkö, niin tämä ei sitä kyllä todellakaan ole. Kyllä tämä menee ihan mukavuudeltaan varmasti jokaisen autoilijan seulan läpi. Ja tässä tämä avaimeton järjestelmä toimii ihan niin kuin sen kuuluu toimiakin, eli kun tuut auton lähelle, ovien lukitus aukeaa automaattisesti, siitä tulee pieni äänimerkki ja valot vilkahtaa ja peilit kääntyy. Ja kun hyppäät kuljettajan paikalle, niin ei tarvitse laittaa mitään virtoja päälle, vaan tuossa panit jarru vaan ja keinukatkaisijasta sitten valitset suunnan, mihin suuntaan ollaan menossa, mennäänkö se taaksepäin tai eteenpäin. Jos pysäköit auton, niin panit jarru vaan ja avata oven ja häivy. Auto hoitaa ovien lukituksen, ei tarvitse siihenkään puuttua. Näin keväällähän monelle tulee tarve vetää perässä kaikenlaista tavaraa peräkärryllä ja osa hakee venettä ja kuka mitäkin. Mulla itselle tulee tuollainen tarve veneen vetämiseen ja vetomassaa pitäisi löytyä tuonne 2000 kiloa. Niin huomasinkin, että jos haluaa semmoisen tehdä sähköautolla, niin vaihtoehdot ovat todella vähissä. Nimittäin ei löydy kovin montaa sähköautoa, jonka sallittu vetokyky on 2000 kiloa. Ja voisin kuvitella, että Skoda-omistajat on myös hyvin paljon semmoisia, mitkä vetää perässä kaikenlaista tavaraa mökeille ja kuka minnekin. Että
monen Skoda-omistajan pihassa on varmaan muuli, tai mitä kaikkia näitä peräkärrymerkkejä muita on. Tämän Enyaqin kohdallakin kannattaa huomioida se, että sallittu maksimivetokyky on vaan 1200 kiloa. Ja sitten jarrut on se 750, että ei se nyt kovin suurta traileria tuonne perään voi laittaa. Se on varmaan yksi haaste tässä sähköistymisessä, että kuitenkin monella on tarvetta kiskoa perässä joillakin hyvin isojakin kuormia, niin milläs niitä sitten vedetään, kun ei sähköautoilla enää pysty vetämään? Että pitääkö tilata lavettiautoja pihalla? Semmonen fiilis jäi Enyaqista. Kiva kun katsoit tämän videon tänne asti, ja jos et ole laittanut Kaasulan kanavaa seurantaa, tee se nyt, niin pysy taas sitten kartalla siitä, mitä videoita tänne tehdään. Kiitos ja moi!